Me ollaan nyt mun toimistosta nimeltä Star Squad, joka järjestää muun muassa urheilugaalan, dinner show, jossa on pääasiassa Krista Siegfrieds. Mutta ei mennä nyt siihen asiaan, vaan mennään siihen. Hei nuoret, jos te haluatte oppia vähän, miten bisnestä tehdään, miten tehdään erilaisia juttuja, ja miten kootaan ryhmiä ja miten aletaan myymään ja miten tehdään erilaisia asioita, niin tänään 9:00 tulee diili. Ja me käydään vähän, mitä diilissä on tapahtunut ja mitä tulee tapahtumaan. Me käydään vähän sitä läpi. Mutta muistakaa, jos haluatte oppia bisnestä ja miten myydään ja miten kootaan projektiryhmää ja tällainen, niin kattokaa diiliä. Tästä puuttuu yksi harkimo. Niin, puuttuu, mutta yksi harkimo on tekemässä e-sport-tapahtumaa. Okei. Okay. Ja ootteko muuten katsellut siellä toisen puolen diiliä? Siitä voi oppia aika paljon. Siitä oppii sähläyksiä, siitä oppii hyviä asioita, siitä oppii myyntiä. Kaikkien nuorten kannattaa katsoa diiliä. Jotain jää varmaan hihaa jokaisesta. Miten sun mielestä diili on mennyt tähän asti? No se on mennyt just niin kuin se, vähän pelättiinkin, että ne sählää aika paljon. Niin, ja telkkarissa näyttää kyllä vielä enemmän sähläykseltä, kun se on leikattu silleen, kun se todellisuudessa on, eikö se ole? Joo, se on ihan totta. Ja tietysti pitää huomioida, että onhan ne aikamoisen paineen alla koko ajan, että ei se ihan normitilanne ole. Ei ole. Kun te joudutte telkkariin tekemään tommosia juttuja, niin varmaan tekin olisitte paineessa, että ei se niin kauhean helppo juttu ei ole. Ei se ole. Mutta kyllä ne sitten niinku... Eikö niin, kun tämä ohjelma menee eteenpäin, niin kyllä sieltä löytyy jotain tyyppiä? No joo, siis luojan kiitos löytyy. Niin. Löytyy, ja siis kyllä niistä löytyy hyvää osaamista. Ja mä oon ainakin miettinyt paljon sitä, että vitsi, jos me voitaisiin rekrytoida tolla tavalla aina. Niin. Koska siinä näkee niin paljon ihmisestä. Näkee, miten ne käyttäytyy paineen alla. Ja onko niille, esimerkiksi nyt tulevassa jaksossa, niin me heitetään niille aika lailla lisäyllätystä sinne vielä niin kehiin. Joten siinä näkyy, että kenellä menee sormi suuhun ja kuka pystyy vaan, että okei, selvä, ratkotaan. Joo, mutta tässä olisi hyvä. Tässä ei tarvitsisi muuten sitä hallituksen irtisanomislakia ollenkaan tehdä, jos olisi aina tämmöinen rekrytointi, koska tässä näkee kyllä, minkä tyyppisiä ne ihmiset on. Ja totta kai niin kun, sehän perustuu siihen, että tulee kaiken maailman yllätyksiä. Ja ensi jaksossa on kyllä aika iso yllätys mun mielestä. Tulee aika pahaan kohtaan niille se yllätys, että se on varmaan semmoinen, missä ne ei osannut odottaa, että vielä tulisi. Ei niin, ja ne joukkueet on nyt vähän sekaisin, kun on ollut tyttöjoukkueita ja on ollut poikajoukkueita ja tyttöjohtajia ja poikajohtajia, niin nyt ne on ihan sekaisin ja nyt sitä pakkaa sekoitetaan kyllä ihan kunnolla. Niin sekoitetaan. Ja nyt itse asiassa on viimeistään semmoinen tehtävä, että nyt näkyy, että onko niistä osasta projektipäälliköiksi vai ei. Niin on, joo. Nyt se nyt erottuu jyvä takanoista, vai miten se sanotaan? Niin, kyllä, todellakin. Tulee aika kiinnostava jakso muuten nyt sunnuntaina, eli tänään 9:00 se nähdään. Että mistä se kana kusee siellä oikein ja millä tavalla ne ihmiset pärjää siellä. Ja kannattaa katsoa sitä, siitä oppii jotain, sen mä takaan teille, eiks niin? Joo, mä oon ihan varma, että kyllä siitä myös oppii, mutta siitä myös oppii sen, että ihan kaikkea ei kannata suustaan päästä. Niin, eikä ihan kaikkea kannata tehdä. Ja sitten yhden asian, mitä ne ei oppinut, että kannattaa keskittyä siihen olennaiseen. Kyllä. Et monta kertaa ne sählää kaiken maailman asioita tuolla, jolla ei ole niinku mitään merkitystä. Ja jotka vaan niinku, ne käyttää aikaa väärään paikkaan. Just näin. Ja mun mielestä yksi, mikä näkyy seuraavassa jaksossa, on se, että pystyykö ne poimimaan irti juuri sen jutun, mitä se asiakas haluaa. Mutta tietysti millä tämä kaikki selviää. Tämä selvii sillä, että katsotte sen seuraavan
jakson, joka tulee sunnuntain kello 9. Ja kannattaa katsoa koko ohjelma. Tiedättekö te miksi? Koska melkein jokaisessa jaksossa selviää se, että kenelle mä annan potkut.